No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille. Se on Suolotella tänään nyt. Tällä kertaa jatkettais Unravelin ihmeellisen kauniin maailman läpi peluta ja... No siis, ei ilmi... No, musiikit jo pistää niinku kyynelältä melkein silmiin, että hän tulee ensimmäisen tähän peliin ja... Tosiaan, kun mä aloitin tämän pelin, niin tämä jatku sieltä, mistä me lähettiin viime jaksossa, eli sieltä taulun luolta, niin se oli ennen sinne piti vaneliöä painaa, niin sit se tuli tänne näin ja löysi tallennuspaikan, mutta joo, mikäs tässä. Tosiaan, mä ajattelin nyt, että eka jakso tehtiin lyhkäiseksi, mutta kun tämä ei kuitenkaan ole mikään maailman semmonen ihmeellisen ehkä peli, niin tehdään ehkä tunnin mittaisia jaksoja tai vähän pitempiä jaksoja sitten, niin ei varmaan haittaa ketään, kun tämä oli vissiin 5 tunnin peli suunnille, olisiko ollut. Ja 8 euroa maksoi, niin ei oo pahaa, ja ai että mä kyllä odotan tältä vielä, että mitä mä pääsen näkemään. Ollaan päästy näkemään jo lapsia puissa ja tän ihmeellistä musiikkia, ja nyt viime jaksossa jäimme loukkuun tänne näin tämmöiseen paikkaa ja saamme lisää arvoa tästä ja lähdetään jarnuilla vaan kohti tämän maailman ihmeellisiä seikkailuja liikkeelle. Kyllä, ja tuo tallentaa, niin lähdetään vaan kahtomaan, että mitä meiltä löytyy. Muistakaa mä ohjauksia kai enää. Noni. Mihin sitten? Okei. Tässä on joku... Tässä on joku kikka kolmonen. Noin. Mikäs... Mikäs tämä on? What? Hetkone. Hetkonen. Nyt tuli joku pulma juttu, koska tässä on joku esine. Tässä on joku esine, miten... Millä me saatiin näitä esineitä otettua kiinni? Nyt ei kyllä muista yhtä. Tällä saa ainakin... Joo. No niin, nyt saatiin linko tosta. Sitten tää laatikko heitetään tähän. Ei. What? Ei kun niin, me pitää vaan tälle. Mitäköhän meidän pitää tällä laatikolla tehdä? No ainakin tonne pitäisi jotenkin päästä. Ei, älä nyt sinne tipu. Tyhmä. Tää alkaa heti tämmöisellä putsilla olla mitään suolu ei ymmärrä. Koitetaas. Noni, nyt tässä on silta. Eli nyt meidän pitäisi tää saada tänne ja... voila! Se oli siinä. Kiitos. Oh god! Mitä? No! Lehtien sekaan. Oo. Nyt tää katsoo ympärille ja... Nyt mä en voi liikuttaa. Mikä tuo? Oho! Mikä tää on?
Löytyi joku kukka. Missing piece drop tuli. Okei. Ja mä oon unohtanut yhden jutun. Mä oon unohtanut ottaa ilmoitukset pois päältä. Voi kuinka kiva juttu. Mitä? Me löyttiin kukka ja siitä tuli joku... Joku juttu. Kurka taas. Twistle and Veins. How beautiful this was when it was new. And how beautiful it still is, even though time has made it different. Oo, eli me saatiin nyt tänne näitä kuvia. Siinä on lapsi ja poika menossa mökkiinsä ja... Ui, tossa on tuo kohta, kun ne pelaa jotain pesäpalloa. Tossa on tuo poika kipeä puussa ja... Oo, siellä on tuo leikkimökki menossa ja kaivutyömaa. Mäkin muistan ton ajan, kun tommosella aikana itekin tommosella kaivelin menemään ja... Siellä on aurinkukkaa ja... Vähän keinutaan lisää kukkia ja... Tässä on vissiin tää kasvipuutarha, missä mä äsken oltiin. Okei, ja nyt on sitten tyhjä sivu, eli näille muille sivuille me sitten saadaan lisää sisältöä myöhemmin. Kiitos. Sitten seuraava paikka. Mitenkäs siihen päästiin? Missä on tästä? Twistland Weeds. Mistä tän avulla pääsee sinne jotenkin? Vai pääseekö sittenkään? Mä en oo nyt ihan varma. Katotaan mitä tapahtuu. Jos mä ymmärrän oikein, niin tän avulla me heittää meitä. Noniin. Jarno on ulkona jälleen. Mutta pitääks me nyt sama paikka kävellä? Mä en oikein... Pysy... Oho, elää nyt perhosta kylästä. Eikö tää nyt ole periaatteessa samaa paikkaa? Vai onko? No tähän on just sama juttu. En mä tätä halua alusta mennä. The fuck? Nyt vois sanoa, että ei kyllä hyvin mennyt. Tää meni alusta. Hei, Jarno, menepäs. Miten ihmeessä mä... Laitetaanpas pausalle ja koitetaan selvittää asiaa ja... Miten me pääsemme seuraavaan maailmaan, vai jouduks mä vetää tän lävite? Ehkä mä joudun tän vetää lävite, että... Odottakaa hetki, niin katsotaan mitä selviää. Pistän pausalle. No niin, ja jatketaan. Mulla ei mennykään kauan tajuta, että miten tämä toimii, tämä Unravelin Travela-systeemi. Nimittäin tässä on vaan eri paikkoja, eri maailmoita. Vissiin 4 kappaletta. Tää on niinku tää eka Thistle and Weeds. Sitten mä huomasin, kun mä vähän menin tutkimaan asioita, niin täällähän seuraava paikka on The Sea. Sitten on olemassa Berrymire. Ja sitten kun katsotaan vielä, niin ainakin vielä on 4. paikka. Mountain Trek. Eli nää saattais olla nää paikat, eli nää ei oo vielä auki nää muut, vaan täytyy nää järjestyksessä mennä, että mennään seuraavaan maailmaan, The Sea, eli merelle. Nyt vähän miettii, että milles merelle me mennään. Onks tää nyt niinku... Ui, siellä on rapu. Tästä nyt ei kyllä tuu mieleen mikä tää, vaan ois varmaan Ruotsi. Ken ties. Mä en tiedä, onko ruotsalaiset ollut tekemistä tätä peliä. Ai että, nyt on niin nättiä erilaista ympäristöä. Lähdetään ihmeessä kokeilemaan. Katsomaan tämäkin maailma. Periaatteessa yhteen jaksoon olisi yksi maailmalla, että joo, se olisi järkevintä. Kyllä. Tänä päivänä mulla olikin yksi puheenaihe. En tiedä, kuinka moni tähän asti on katsonut tätä videoa, mutta kyllä, mulla on... Ainakin jonkinlaista puhetta. Hei, tuolla tapahtuu tosi toi. Oi, siellä lapset menee niityllä, niillä on leiju. Draakke siellä, leija tuolla. Oo. Niin, eli
Jarno tavallaan kerää näitten muistoja ja sitten laitetaan muistot kirjaan. Näin mä... Ei! Hyi, Jarno, mitä sä roskaat? Mitä tää roskaa? Tätä me tarvitaan tähän, että päästään tänne. Nyt... Fyrstiken. Okei, okay, Ruotsi, confirmed. Ruotsi confirmed. Kaukoputki. Mites meidän pitää tässä edetä? Mites tässä pitäis edetä oikein? Mä oikein nyt tiiä. Katsotaas, mennään tänne penkille. Ai että kyllä on erittäin klassisia paikkoja. Erittäin nättejä paikkoja kyllä nämä. Noni. Sitten saatiin silta siitä. Sitten... Ei! Melkein saatiin tonne kiinni. Ei nyt tuo pullo taas valuton. Ai että, kuunnelkaa näitä musiikkia. Kuunnelkaa näitä musiikkia. Oh shit, tää naro ei riitä. Oh no. Tää naru ei riitä. Meidän täytyy vähän sit ottaa pois tätä kyllä. Mä ymmärrän ylipäätänsä miksi meidän naru kiertää täältä päin. Ehkä vähän liian pitkälle. Täytyy olla tarkkana miten tässä narua käyttää. No niin, nyt on vähän paremmin. Oh no, ei. Aa, tän takia tää meni pidemmäksi tän naru. Mutta joo, tämän päivän puheenaiheena ovat ehkä nykynuoret ja... Kuinka ennen vanhaan kaikki oli... Mielestäni oli ehkä vähän... paremmin ja tälleen. Tästä aiheesta... Tosiaan... Tästä aiheesta... En mennä ketään henkilökohtaisesti tälleen, mutta... On vaan tämmönen nykytilanne. Ui, siellä on tuo leija. Ai että, päästäänkö me vapautettu? On vaan semmonen... Nykytilanne vähän semmonen, semmonen nykynuoret ja puhutaan ehkä nykynuoret sitä miten ennen oltiin. Mielestäni oli ehkä paremmin. Tässä ollaan yhden pienemmän tubettajan kanssa ollaan juteltu. Ja... Oi oi, päästäänkö mä leijalle? Ai että... Mitä kuoltiinko me? Aha! Jaa! Selvä! Uusi yritys! Eiku... No nyt mä päästin irti. Eli... Mulla on vaikea oikeesti mitään aihetta tässä alkaa puhumaan, kun tää on niinku... Niin nättiä peliä. Oho! Niin. Lähdetään ihan siitä liikkeelle, eli mä oon itse syntynyt 1997 ja kuinka oli siihen aikaan, minkälainen nuoriso oli siihen aikaan? No siihen aikaan meillä oli kaikki vanhat Nokiat ja what? Pitääks mun ohjaa tota leijaa jotenkin? Näköjään, miten mä tätä ohjaan? Aijaa, okei, nyt mä tajusin, että mun pitää vaan ylös ja alaspäin liikuttaa tällä. No wow. So experience gameplay. Best of the year, eli mun pitää liikuttaa tää leijaa. Ja Jarny ylöspäin. Kiitos kyydistä, lisää lankaa saatiin siitä. Mis sitten? Tänne päin, ehkä. Do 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 do
Kiitos. Lisää lanka. Nyt olemme maan tasalla jälleen. Käpyjen joukossa ja Ruotsi tulee kyllä ihan mieleen. Ai että. Nyt on kyllä joku kunnon viikinkimusiikki pakko sanoa. Mutta niin. Kyllä, eli nää kävyttävät on. Eli siihen aikaan kun minä olen syntynyt, niin siihen aikaan lapsuus oli sitä, että mentiin sinne. Mentiin sinne läheiselle. Miten mä tätä lähtisin liikkeelle oikeastaan? Mulla on vähän vaikea. Ui, siellä on kuin rapu! Apua! Holy sh... Rapuja liikenteessä. Ei, ei! Ja tää ei tosiaankin sitä vettä tää jarnu yhtä. Jarno. Miten mä... Noni. Heilautus, heilahdus. Noin, päästimme pois tätä. Jee, apua. Jarno vähän loukkaantui. Joo, nyt on kyllä mun tosi vaikea lähteä liikkeelle. Mistä mä... Oi, oi. Miten mä lähtisin muotoilemaan tää ennen vanhaa ja nykyään? No ennen vanha oli sitä just se, että mentiin 7V sinne leikkipuistoon leikkimään tai kaverille leikkimään niillä leekoilla ja muilla dinosauruksilla, ja Bionicle oli mulla aikanaan ja hirveesti leekojakin oli, niillä tuli leikitty kaikkia sotaa juttuja, ja sitten oli se pleikkari kakkonen oli silloin myös aikanaan, ja sillä pelaatiin kaikkia klassisia pelejä. Ja tota noin. Oh shit! Oho, nyt on kyllä intensive gameplay, kun on... Oikein aaltoja. Niin siihen vanhaan aikaan me mentiin sitten leikkimään ulos ja... Tehtiin majoja ja muuta hauskaa ja sitten nykyään. Mitä täällä? What? Ai tuolla on ku... Tuolla on ku kukka. Pitääks meidän tuo hakee? Tuonne meidän lanka ei kyllä ylety. Ei, vesi elää. Tuolla on kyllä pakko käydä. Niin. Siellä leikittiin mailojoilla ja leekoja ja kaikkea tällaista 7-10V suunnilleen. Minkä ikäisen nyt ei. Ja ajattelin, että joku kukka onko tuo joku bonus. Niin tota... Sellaisia löydettiin sitten. Oi oi! Sellaisella sitten tuli leikittyä ja sitten siihen aikaan myös tota niin oli vanhat Nokian puhelimet. Itessään kyllä ensimmäisen ehkä vasta 7V vai minkä mä sain semmosen ihan perus nokialaisen siihen aikaan. Apua. Oh shit! Ihan perus nokialaisen siihen aikaan, niin nehän oli oikein hienoja puhelimia siihen aikaan. Ei! Ei! No. Oh shit! Siihen aikaan oli kyllä erittäin hienoja
erittäin vanha-aikaisia puhelimia oli silloin ja mitäs muuta lapsuudesta voisi sitten sanoa? No se oli just se, että oltiin ulkona hirveästi ja leikittiin muiden kanssa kaikkia sotaa ja mitä erilaisia leikkiä nyt olikaan. Puussa rakennettiin majaa ja kaikkea semmoista hienoa siihen aikaan. Ja sitten jos lähdetään nykyaikaan vertaamaan, niin silloinhan me pelaatiin just se Pleka 2 ja ehkä PC:llä just se kaikkee Ulkopukkatsumiin ja mitään muuta hauskoja pelejä siihen aikaan löytyykään. Mitään muuta hauskoja hassuhauskoja silloin löytyykään. Oi. Mä oon tehnyt sillan tästä. Ei. Nyt ei kyllä yhtään onnistu tää meillä. Tämä tämmönen pelleily. Uusi yritys. Ei. Miten mä tonnekin pääsen? Jaa. Nyt ei kyllä suju yhtään mikään mulle. Ei puhe, eikä pelaaminen, eikä mikään, mutta Niin sitten siihen aikaan oltiin just silleen ja sitten tultiin kotiin ja juotiin se limppari tai jotain semmoista ja pelaatiin Pleikka kakkosella Slaita tai Jack and Daxteri tai Ratchet and Clank ja kaikkea tämmösiä vanhoja hyviä pelejä. Ja mitäs tätä nykyaikaa sitten 7V, 10V, en mä tiedä. Tuntuu, että silloin on alkanut niin sanotusti, alkanut nyt varsinkin pikkuhiljaa nousi tämä Jonne-termi, Eli ollaan sitten niin, sanotaan näitä 7-10, niin hankitaan se tietokone ja sit sinne se CS ja sitten sitä CS vaan pelataan ja ei leikitä ulkona eikä mitään muuta sellaista. Se on semmoista sitten, että Ui, äkki. Jees, tallennuspiste. Kiitos. Mites tuolla ylhäällä on tommonen? Ei! Ei, elä huku. Jees, tää alkaa tästä nyt. Niin. Sitten nykyään lapset, ne juo niitä ES-energiajuomia ja pelastaa CSK:ta. Ja eihän niillä ollut mahdollisuutta edes kokea kyllä sitä Pleikka 2 sitten. Ja vanhoja puhelimia ja JNE, mitäs muuta sitten onkaan siinä tapahtunut. Että onhan siinä sitten vähän vaikka mitä ei oo, ne ei oo voinut niinku käsittää sitten ja tämän takiahan se on sitten harmi, jos no minäkin jos mä kuvaan taas laita tai tämmösiä, niin eihän ne tiedä ku vanhan kansan pelaajat tätä sitten.
Ei nyt tiedä, kun vanha ihmisen pelaa, että tätä sitten. Tätä näin. Wow! Näettekö, saatiin tuota tommonen joku kukka. Niin. Se on sitten vähän harmillista, ja sitten ensimmäinen puhelin on se iPhone ja joku älypuhelin, ja se sitten tulikin mieleen, niin silloin meidän aikoihin meillä olikin vaan semmonen. Meidän aika olikin vaan sitten semmonen. Meidän aikahan oli sitten vaan semmonen vanha nokialainen, ja ei ollut älypuhelin tai nettiä. Sen mäkin saan vasta 8-luokalla sain ensimmäisen Samsung Galaxy Gion sain sitten, missä tuli niinku netti, ja sanotaan, että meidän aikaan tämä alkoi tämä jonnekaus ehkä. Koska kun minä olin nuori, niin silloin oli kaikki eri lailla. Ei vaan. Kun silloin meidän aikoihin tosiaan yläkoulussa, niin 7 kaikilla oli vielä semmonen perussimpukka, joku vanha puhelin oli siihen aikaan, ja mikä lintu tuolla? Hei, miten mä tonne pääsin? Lokki. Nyt tulee kyllä ihan meri mieleen. Hei, Lokki, mitä sinä sanoit? Niin. Tulee kyllä ihan. Täällä on simpukka. Oho, tää pakkos on, että tää peli ei niinku ei oo hirveen vaikee niinku pelattavuudeltaan. Oho, rapu meni syömään. Ai, se oli rapu. Ui jumaa, mä en tiedä mikä tuli. Apua. Pakoon, hankoon. Ei, siellä on rapu. Miten mä saan? Mitä he? Miten hitos? Mitäs saa tää jotenkin tonne ravulle? Miten? You what, mate? Noin. Ei nyt. Ei. Tää simpukka pitää aikaa tänne työntää, ja sitten pitää tänne kiinnittää tää. Niin. Meidän aikaan sitten yläkoulussa tämä sitten lähti liikkeelle, eli 7-luokalla. 7-luokalla kaikilla sitten. Äkkiä tosta lankaa. Yes. No niin, päästiin rapua karkuun. Ai että, pikku uploadit tästä. Niin. Voi hyvän aika, nyt on jotenkin mun vaikee. Tää peli on tämmönen, että ei vaan jostain syystä nyt jaksa sitä puhua, mutta 7. No niin, täällä tulee joku muistelu. Täällä oltiin. Täällä ollaan pikkulapsi ja pikkupoika näköjään merellä. Onko ne jotain rapuja ottamusta tai jotain kenties, kun tuommoinen sanko näyttäisi olevan olla. Ja Jarno ottaa muiston ylös. Mikä kohta nyt alkaa? Käysti vettä. Ylös. Eikä se vesi tähän ylöty. Ei. Tosiaan, niin. Sitten 7 meillä oli ihan peruspuhelimet.
simpukat, ja sitten kasiluokalla sitten alettiin kaikkea aikaa saamaan semmosia älypuhelimia niin sanotusti. Ja sehän oli suuri ihmeellinen juttu. Aika monella kaverilla oli Samsung Galaxy D, oli se eka puhelin sitten. Mikä olikin sitten vähän semmonen... Mikä olikin vähän sitten semmonen huonompi Samsungi. Se oli kuitenkin... Oli myös sitten... Se oli Samsungi. ja sitten se oli aika monella vuoden, mullakin oli se vuoden verran ja... Sitten mulla olikin Ripari 2013 päätti tulla ja... Pitääks tässä tehdä tälle? Miten tää toimii tää? No niin, saimme tämän auki. Oh, surffailu. Niin sitten... Sitten aika monella oli Gio 7-luokalla ja sitten 2013 itse sitten sai iPhone 4 ja aika moni muukin sai jonkun iPhone ja muun tämmösen hienon puhelimen sit saatiin siihen aikaan. Ei! Mitä? Nyt oli lähellä, ettei kuoltu. Vaarallinen vesiaalto! Niin se oli sit semmoista hassuhauskaa iPhone-aikaa. Se oli sit aika monella saatiin 9-luokalla just se iPhone sitten ja. No sit siitä ei oikeastaan 9 loppu ja. Ja. Mitäs muuta siitä vois sanoa? Ei ilmettä. Ei! Ei! Nyt ei oo ainakaan ilmettä, kun me kuollaan tänne veteen. Aha, ei kuoltu. Totta, mä haluaisin tietää, miten me pitäis edetä tässä. Eiku niin, pitääks meidän tuo tänne? Shido! Sitä tulla vaikea. Mutta miten me tuo on tänne? Tonne pitää vaan uhrata itsesi. Niin sit siitä se lähti liikkeelle se älypuhelin aika meidän 89 luokalla viimeistään. Lähti kaikki tämä älypuhelin WhatsApp ja WhatsAppihan lähti myös silloin joskus ysille ainakin viimeistään liikkeelle aika monella. Ja nyt on aika vanha keksintö se WhatsAppia. Mutta voisin sanoa, että onhan se hyvä väline olla WhatsAppia tämmöset, mutta... Mun mielestä... No ainut huono puoli tässä älypuhelimajassa on se, että kaikki niinku... Kaikki vaan on siellä jossain... Kaikki vaan siellä jossain faseissa ja muissa palveluissa sitten. Tää on ehkä ainut huono puoli sitten. Ui! Aalto tulee. Ei! Ei. Noni, selviydy. Yes. Tää on vaan, että miten me tästä sen saadaan eteenpäin. How do I get you up here? Tätä pystyt saamaan ylös.
tietysti tälle. Ei, tuo pitäisi jotenkin saada. Kuinka me saamme ton ylös? Mikä tätä ku vanha kello? Joo, niin sellaista, että... Voisin sanoa, että nykynuorissa on tosi semmoista niinku... On just se CS ja tietokoneella ja sitten juo ES ja niinku energiajuomia, sekin on niinku semmonen, mikä on cool ja sitten vissiin nykyään, että juodaan semmoista. Ja... Itsehän en vähän sitä vastaamaan ehkä pari kertaa vuodessa, ainoastaan silloin kun meillä ollaan, mulla ollaan niitä. Tai jos mä sitten riimailen tai tälleen, sitten mä ihan hyväksyn sen, mutta pari kertaa vuodessa. Ei se muuta oikein. Jos sitä aktiivisesti jois, niin ei se silloin oikein. Hei, kuinka me saamme sinut ylös? Onko siinä mitään muuta reittiä? Vai pitääks meidän tätä saa korkeammalle? Hyviä aivopähkinät taas sulle. Tuota noin. Tuota. Tuota, näin. Ei meillä muuta reittiä kuin ylöspäin, mutta miten me? Miten me tuon saamme ylös? Mutta päivän kysymyksenä kuuluukin, juotko sinä energiajuomia? Vastaa ihmeessä, jos jaksat. Energiajuomat ovat nimittäin haitallisia, jos niitä paljon juo aktiivisesti. Ja... No ne tietysti maksaa ja ei ne ole muutenkaan hyvä. Että kannattaa mieluummin, jos sun pitää valita energiajuoma tai joku... sinkkivesi, semmonen niinku kivennäisvesi tai joku valitse kivennäisvesi tai liimsa. Liimsakin on parempi vaihtoehto. Miten musta tuntuu, että meidän pitää purkaa tää meidän systeemi. Joo, tää pitää purkaa ja kauppa purkaa. Ja päästetään peto irti ja... Ei, elähuku. Sitten meidän pitää... Tämä pitää tuoda... Ei kerjätä. Oho! Mitähän mun ei ollut tarkoitus tätä tänne saada. Ei, kun nyt mä keksin. Miksi mä tätä tajun? Eihän meidän pitää kun tonne ylös heilahtaa itsemme ja tänne tehdä lanka. No niin, ja nyt on valmis silta. Oi, your genius suolu. Sinä tajusit tämän. Eli tuo alilanka oli vaan turhaa. Tuo harhautti ikävästi. Mutta... Ei, elä tipu. Tää pitää vaan työntää tosta yli. Näin ja... Näin! Hyvä suolu! Ai että! Tää peli on niinku... Putset ei oo. Ei oo liian vaikeeta. Ei ollu niinku missään vaiheessa tähän asti ainakaan. Nää on niinku... Tosi semmonen mukava tasohyppelypeli. Jee! Aha! Meillä on rapu täällä. Vanha vihollisemme. Miten me tältä vihollista meinattiin selvitä? Tuota noin, pitääköhän me saa tuo pallo tänne? Käydään hakemaan se pallo. Ei.
Otetaan tää mukaan. Ehkä tää pitää ravun päälle heittää, niin se... siitä... sitten ilahtuu. Kysymys kuuluu, miten me saamme ton... tuonne. Ei, melkein. En mä tiedä, pitääkö meidän saada tää tänne. Koitetaan. Tässä kun on niitä keulia tää juttu. Ei. Ei mitään. Ei kyllä tietoa, että miten... uskaltaako ton päällekään mennä? Me kuollaan. Oho, ei kuoltukaan. Aa, meidän pitää tää rapuvissi saa tänne häkkiin, tossa tuo simukka. Houkuttimena. Äkki... Miten mä saatan kiinni? Ei! Ei! Miten mä saan kiinni tuohonkin? Ouu! Oh. Ouu! Oh, rapurekta! Ouu! Oh. Oh. Sut on just quickscopeltu. Nyt on turvallista liikkua jälleen kerran. Totta, mitä me mitä tässä tehdään? Tässä on joku juttu. Jos vain tietäis miten tämä toimii. Miten me... no niin. Oho! Kas. Ooooooi! Ei hitsi. Tää on ihan kuin joku Ruotsissa joku... Sellainen tota, joku meri kaupunki. Tää voihan täällä olla Norjaakin. Mihin sitten? Täällä on Lokki. Lokki, vanha ystävä. Ei sitten. Tää ihan merillä ollaan. Nyt me ollaan niinku risteilyllä. Oi voi voi. Ahaa, täällä on toinen häkki. Onks täällä joku... oh shit. Täällä on kyllä vähän enemmän rapuja tällä kertaa. Mites me pitäis tässä edistyä? Oh! Ei. Miten ton saa... Eiku, nyt mä tajusin. Meidän pitää vaan tälleen tehdä ja... ei! Mitä? Se ei saanut meitä! Näittekö, mä päättiin sen päälle. Miltä nyt tuntuu robot? Miltä jälleen kerran tuntuu? Vaat se rapuja, eikö se niitä ihan Ruotsissakin? Hetkone. Mitä? Me pitää tää saada. Miten me saadaan tuo pysymään? Ei nyt mä tiedän yhden keinon, mutta mä en tiedä miksi tää haluu hypätä. Joo, no niin. Kattokaa tätä putselia. Siis me piti vaan ton kautta mennä ja päästä me. Ai että. Oho. Nyt me ollaan jossain pimeässä ladossa. Hui. Nyt kyllä pelottaa.
hetken, onks meillä on naru loppu. Puretaanpa kauppa. Meidän pitää hakea lisää narua. Tai lankaa. Haetaanpa säkkiä ennen kuin loppu. Täällä on joku vene. Oi juma. Tämä on aina jännä, että meillä on aina riittänyt tätä lankaa. Kuitenkin sen verran niin kuin tehty varmaan tämä peli, että riittää joka kerta. Mitäs me näistä? Näin pitää varmaan työntää ennenkin. Mitä näissä on? Oho! Miks meidän pitää ylipäätänsä olla täällä ylhäällä? Ui, pimeetä! Mikä on vaan jarrunut pelot. Mua alkaa pikkuhiljaa kuumuttaa tämmönen. Miten me saamme tämän veneen käyntiin? Ei! Melkein hukutti. Miten me saamme tämän käyntiin? Kiivetäänpäs tuonne ylös. Tuo kyllä tajaa, mä olisin hetki kiinnossa. Nyt on niinku semmoista magic momentti. Kuuluu tää, siis tää musiikki. Ai että. Nautin. Hei, täällä on tämmönen kukkonen. Eiks täällä muuta oo? Kiitos. Mä vähän mietin, mitäköhän nää on nää jutut. Tai nää kukkaset. Mitäs täällä? Aha, solmu tuli vasta. Kiivetäs ylös eka. Haetaan nää loput narut täältä ja ei tuhlata meidän lankaa. Nää pitää jotenkin kiinnittää. Jos me hypätään tänne. Ei. Mä ajattelin, että tuo propelli olisi pitänyt antaa. Kuinka sinä käynnistät veneen? Ei kun hetki, me pitäis saada varmaan pois ankkurista täällä. No niin, no sitten ilmankos. Miten me saamme pois tämän, niin kuin noista köysistä? Okei. Tehdäänpäs tälleen. Oho! Saatiin käyntiin, mutta... Ai että. Eli mä piti vaan köysi katsoa. Ui ui. Mitä? Ei hitsi. Oi oi. Jarni tuolla voi käsiä taputtaa. Oi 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 oi. Sitten näyttää tulee ylöspäin. Haha, voittaja fiilis. Ai että, päästi vähän moottoremaan. Leave boy
Okei, nyt ei oo kyllä. Hei, tuolla on jonkun kalan. Mutta tää ei oo kyllä. Ei oo sitten ehkä Ruotsi, sitten joku Liiboi, ei se. Kaveri löytyi. Joo, eli nuo eri merkit on niinku eri maailma, eli eka oli kukka ja nyt tuli kala. Muistot kirjaa. Noin. The sea, some place lie far, far, far away from all worries, all troubles. They are treasures. Mitäs meillä merestä löytyy? Oo, no totta kai, siellä tyttö ja poika leijailevat. Tästä tulee ihan mieleen minun lapsus, mutta ei ehkä ihan samanlainen. Siellä ollaan merellä, istutaan ja katsotaan, kun toiset uija. Tossa kun on noita rapuja. Siellä ollaan veden alla. Oho. Onko tää on se kohta jo, missä me oltiin? Eli tyttö ja poika etsii rapuja. Kyllä. Ilman, koska meillä oli rapuja tässä. Siellä nyt on pelastus. Tässä on tää vene, millä mentiin. Tuolla on tuo kala näkyy tuossa. Pelastusliivi. Okei. Seuraava luku ei ole vielä avattukaan. Mutta oikein paljon kiitoksia, että katsoitte. Muistakaa vastata kysymykseen. Eli mitä? Miten mieltä olette energiajuomista? Taisi olla päivän kysymys se. Mä nyt en muista se. No, mitä mieltä olitte energiajuomista? Te olette. Käydäs kahtomassa. Eli näitä voin pelata uudestaan. Eli meillä on Twistland Weeds. Ai, tuossa näkyy tämmösiä merkintöjä. Hetkonen muuta. Aa, nyt mä tajusin. Eli tuolla näkyy tämmösiä ihme merkkejä. Kattokaa. Me ollaan löytty 13 kukkaa. Eli tässä on niinku 3 of 5 secrets found. Eli tässä on salaisuuksia näissä tämmösiä pieniä kukkia. Eli vähän niinku keräiltäviä esineitä. Seuraavaksi meillä on Berry Mire. Mennään sinne ensi jaksoon, että muistakaa tykätä, jos pidätte kommentoikausillisia ja tilatkaa niin, että tapahtuu ensimmäisenä. Seuraavan kerran lisää Unravelia ja Jarnyn seikkailu jatkuu Berry Mirissa sitten. Se on morjesta, moi ja näihin kaunisiin musiikkiin ja tunnelmiin ensi jakso. Se on morjesta, moi! Moi! Moro! Du du dii!